Jaha, terve puu. Tähän nyt kokeilla pirrutta, mitenkä yltää tuo boardin niin nosto. Minä jonkun pulikan otan tuohon seipään tuohon lavalta. Tuohon piikkiin ja me nähdään silloin, jotta yltääkö se tänne asti tai tuon yli nostu. Täytyy miettiä muuta juttua. No pellin nosto ja muut. Pellin naruja pitää ehtiä. Viietissä muuten vuotaa tuo takanapa. Tieltä. Mikä helvetti lie sen tuona kuseen. Eikö roskamanna jokkit? Pitäis aio sillä vähän. Jonnin verran tipuutta. Pelkele. Toinen ei puhu. Nyt rupes tuossa, kun ne helteet niin sanotusti oli tuossa, niin silloin rupes tiputtaa. Mikä sillä on? En tiedä. Tässä ei ole tiellä, sillä jos joku roskamanna, niin se lähtisi pois sieltä. Se ei yllättäen rupea. Nyt haluaa sitten hajota. Joku hiekan murumanna sinne tai jokin. Eli sitten, että saisiko sen yltääkö se tuo boardi nostosi. Saa vaihtoa siihen tuo kauha ja hurja kauhainen vaihto meidän siihen. Kato ottaa. Mikä muuten kovaa tämä. Very hard tech on tämä. Vettä satoo, niin se on. No, kato ottaa. Melkein laitettava tätä tuohon. Sen verran kylmä keli on. Selvä. Pakkasesta pääsee ero jouluna. Juhannuksena saa. Lähtekö käynti ensinkin? Itiä. Voi perke! Lähe käyntiin! Saatana! Vaikka mikä on, mutta en lähe, en saatana lähe. En lähe käyntiin minä, Ei onnista. Sillä minä olen semmoinen. Mikä pelkele sinut on? Paskala, jotta ei lähekään. Saatana. En lähe minä vaikka itkis. Yeah.
Ei se ihan yllä. Tää miettii vähän muita tapoja vielä. Jos hyvä se pellitkin nimittäin suohat tonne katolle. No tossa mielessä. Something on my mind. Joo, niin on.